Tervetuloa Lohjan kulttuuripäivä Hiisiin. Kulttuuripäivä Hiisi on vanhin Sospet-säätiön 7 kulttuuripäivästä Suomessa. Kulttuuripäivä Hiisin toiminta on suunnattu 18-35-vuotiaille nuorille aikuisille, joilla on mielenterveyden ongelmia tai muuten haastava elämäntilanne. Toimintaa ohjaavat koulutetut vertaisohjaajat työntekijöiden tuella. Toiminta perustuu kulttuuriin ja yhdessä tekemiseen, muun muassa musiikki, maalaus, retkeily, pelit, kirjallisuus. Vertaisohjaajat suunnittelevat ja toteuttavat toiminnan sisältöä. Itse olen toiminut vertaisohjaajana vuodesta 2021 ja ohjaan tällä hetkellä 2 ryhmää. Toinen on bändiryhmä Yes and the Catfish Blues ja toinen on meditaatioryhmä. Kulttuuripäivä on ollut mulle todellinen pelastus ja henkireikä. Sitä kautta mä oon saanut paljon uusia ystäviä, mielekästä tekemistä arkeen, rutiineja. Ja sitten mulla on annettu paljon vastuuta, niin oppinut sitä kautta vastuuttamisen taitoa. Kulttuuripäivä Hiisi on matalan kynnyksen palveluntarjoaja ja kaikki 18-35-vuotiaat ovat tervetulleita mukaan.